Moi, man Elina. Ja mä oon Sofia. Ja kiitos tosi paljon, kun meillä on nyt jo 7000 tilaajaa. Niin, se on jo tosi paljon. Meillä tulee se 10 000 tilaajaa. Niin tulee siis. Joku teistä sitten pääsee meidän kaapamaan ihan täpinöissä nyt. Ja te varmaan ihmettelette, miksi meillä on joululakit ja joulunakat. No, tässä tulee vastaus. Joo, eli siis me löydettiin tällainen tästä netistä, että kesäloman ei tarvitse tulla kalliiksi. 15 edullista tai ilmaista vinkkiä loman viettoon lasten kanssa. Siis täällä on moni kiva juttu, niinku päiväteltailu takapihalla, kukkaseppeleen teko, pesäpallo tai jalkapallopeli ja kotieläintilat. Siis täällä on ihan sikakaikkea kivaa. Mutta meidän mielestä tää hauskoin oli joulu keskellä kesää! Niin. Jos kesäloman vietto alkaa kyllästyttää, viettäkää vaihteeksi talvipäivä keskellä kesää. Kuunnelkaa joululauluja, laittakaa tonttulakit päähän ja syökää pipareita ja jouluista juomaa. Katsokaa jouluelokuva ja kääriytykää yhdessä peiton alle villasukat jalassa ja pohtikaa, mikä on kivaa kesässä ja mikä taas talvessa. Hassuttelun jälkeen ulos astuessa kesä ja vehreät puut näyttävät taas ihanilta. Joo, eli me ajateltiin kokeilla joulu keskellä kesää. Niin ajateltiin. Me pistettiin nyt niin pimeäksi kuin me pystyttiin. Ja me löydettiin meidän jouluvalot. Niin siis meidän äiti oli vähän ihmeissään, kun niinku jouluvalot heinäkuussa. Mutta siis sanoi, että niinku meidän pitäisi itse ottaa nämä pois. Niinku, nämä ehkä jää jouluksi asti, kun nyt on niinku lähempänä joulu. Me just tajuttiin, että meidän pitää käydä kaupassa. Ostamaan siis aina jouluna me riisiä. Kun me aina aamuisin me on tapana jouluna, että me syökään puuron riisiä. Nyt meidän tavallisiin vaatteisiin meidän joulumekoista. Ja me mennään nyt kauppaan katsoa, että onko siellä joululaatikoit, kipartaikinaa ja kaikkea muuta. Me nyt käytiin kaupassa ja siellä ei ollut mitään joululaatikoita. Niin. Mutta siis siellä oli tätä riisipuuroriisiä. Ja sit oli, siellä ei ollut noita joulusuklaita, mutta siellä tällainen poksahteleva suussa. Toi ei sitä poksahteleva. Noista minttu. Niin, sulla. Joo. Ja siellä ei ollut ihan semmoista niinku joulutarttu-joulutarttu-taikinaa, että on tämmöistä lehtitaikinaa. Mm. Että toivottavasti tääkin toimii. Ja sitten meidän katsomme ihan oudosti, kun me kysyttiin sieltä, niinku, että onks niillä niinku joulu näitä laatikoita ja sitten glögiä. Missä on se? Silleen. Joo. Mut vielä me siellä saatiin jotain. Virheitä sattuu. Niin. Mut se on varmasti tosi hyvää. Niin. Mä tykkään riisipuurosta niinku ihan pelkästään. Mä tykkään riisipuurosta kaneliin, sokerin ja maidon kanssa. Mm. Nyt aloitin ne tän joulun syömällä karkkia. Meillä on nyt noin villasukat jalassa. Ja me yleensä aina jouluna
katsotaan toi semmonen lumiukkoleffa. Mut siis nyt sitä ei löytynyt, niin onneksi me löydettiin tuolta Netflixistä semmonen Arthur Christmas joululeffa. Yes, do believe in Santa. He is real. He's the greatest man ever. Aina jouluna me tykätään pelata kaikki näitä lautapelejä. Oliko se voi heittää? Me otettiin toi vihreä ja punainen. No siis ne on ne joulun värit. Niin. Yleensä me otetaan toi vihreä ja sininen. Kun ne on meidän levyvärit, niin me otettiin joulun värit. Okei, niin voi seuraavaksi. Yte kurku. Okei, äänetty. Se on... Sillä pestään niitä valkoisia juttuja suussa. Hammasäkissä. Vähän niinku harja, mut sen niinku tehdä. Vähän niinku harja. Mitä me just pelattiin? Piikki sillä. Sit se digasanti. Siip. Vrum vrum, siis ajetaan. Ratit. Housut, farkut. Lyhyet. Hame. Sortsit. Aina kesällä jätski. Ne on puissa. Kolmas pähkinä. Ne roikut. Siis... Apina. Banaani. Kolmas pähkinä. Se on kolmas pähkinä. Ei ole. Kolmas pähkinä. Mikä? Mulla on vinkki ehkä. No, ne on puissa. Ja ne on vihreä tai keinoa. Syksyllä ne on keltaisia tai oransseja. Lehdet! Okei. Okay. Postista ja tulee asioita silleen, missä? Kahvilaatikko. Onko se oikein? Ota mä näin tuon lauks. Hei, missä? Mun aapisessa on se Annun opettaja. Soi. Kiitara. Hei, sen sukulainen, mut vaan pienempi. Apina. ei viulu. Ei, siitä soitaan ihan niinku kitaraa näin. Basso. Ei. Sähkökitara. Sähköbasso. Ei. Viulu. Ei. Trumpetti basoona. Se alkaa, en voi sanoa, että se alkaa. Mikä? Se on niinku kitara, mut se on vaan ukulele. Ai niin kuin siinä aapisessa opettaja ukulele. Aina joulukuussa me tykätään aina käydä tanssimassa, soittamassa ja laulamassa täällä muistiyhdistyksessä ja vanhainkodeissa, kun ehkä ilahduttaa niitä vanhuksia. Ja siellä meillä on tosi läheinen ystävä, jolla on se muistisairaus. Mutta me käydään aina tanssimassa ja soittamassa niille, joilla on se ilahduttamassa niitä. Ja kohta me soitetaan teillekin. Joulumusiikkia ja piirrän samalla, koska mä tykkään tosi paljon piirtää.
Ja mä taas tykkään tosi paljon Onnella. Ja X teki tän mun puvun. Ja siis se on tosi taitava. Se on tehnyt mun kisapukuja. Ja tästä jäi tää näin paljon kangasta jäljelle, niin mäpä menin ontelee. Tällainen nyt tästä tuli ja mä ajattelin, että mä tein nytten sille ton tonttulakin ja piparin, koska me pidetään joulu keskellä kesää. Ja voi kans tehdä niinku tällaisen. Mä oon tehnyt siis tän aiemmin. Eli silloin se pitää tällaista keksiä, sit silloin tässä vähän karvaa. Ja kirjoittakaa kommentteihin, jos tekin tykkäätte piirtää. Tällainen tuli. Mitään semmoista joulukuuselta näyttävää kuusta. Siellä oli vaan isoja. Niin kuin tosi isoja, mutta me löydettiin meidän lähimmäksi tämmönen pieni joulukuuselta näyttävä kuusi. Niin, ja sitten täällä oli kanssa mustikoita, kaksi kärpästä yhden iskulla. Niin, ja siis kun me käveltiin nämä tonttulakit päässä ja niin kuin nämä joulumekot päällä, niin sitten ne niin kuin muutamat katsoi meitä vähän oudosti silleen, mutta ei me välitetä. Ei, niin kun me nyt pidetään joulu keskellä kesää! Nyt me annetaan toisillemme lahjat. Se varmasti tykkää tästä. Ja se varmasti tykkää tästä. Hyvää joulua keskellä kesää! Hyvää joulua keskellä kesää! Tässä näkee ikäni. Oh, kuinka sepä! Sait vaikka leikata sen tälleen niin kuin, ja tehdä siitä vaikka kirjamerkin. Kiitti. Ole hyvä. Okei, mitäs täällä on? Joo, se on aika pieni. Niin se on. Siinä. Luen sulle kaksi kirjaa. Oh, kiitti. Vaikka mä osaan lukea, niin mä tykkään, että mulle luetaan kans kirjoja. Tää joulukeskellä kesä on ollut ihan mahtava. Siis aluksi tuntui vähän oudolta, kun siis ulkona jotain 20 astetta lämpöä ja me vietetään niinku jouluun. Niin. Mut siis Kaliforniassa vietetään joulua niinku bikinit päällä rannalla. Niin, siellä on sikakuuma. Niin, meidän lähikaupassa ei ollut glögiä, niin. Mutta onneksi meidän löytyi tällaista jouluteetä. Niin. Kiitti, kun te olitte meidän mukana tässä ihanassa joulu keskellä kesää päivässä. Joinkin mielestä voi olla hassua, mutta meidän mielestä oli tosi kiva. Ja kun tuo ulkona on tosi lämpöistä, niin silti voi viettää joulua. Niin, tää on ihan sikahauskaa. Ja leipoo pipareita. Kertokaa meille, että mikä on hassuinta, mitä te olette tehneet kesälomalla tai vaan ihan muuten vaan. Tai hauskinta. Ja kertokaa meille myös, että mikä on kivointa kesälomalla ollut tähän mennessä. Nähdään seuraavassa videossa. Nähdään!